Eli moro vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa, niin kuin otsikossa näette, mä näytän teille, miten te saatte teidän pingiä parannettua Fortniteissa, jos te pelaatte tietokoneella. En usko, että toimii mitenkään pleikalla. Mutta, elikkä, heti aloitetaan suoraan. Mitä te teette? Te menette nettiin ja kirjoitatte exitlog.com. Ja sitten, niin, mä linkkaan tämän deskin, linkki löytyy deskistä. Tässä on tosiaan 3 päivän ilmainen kokeilu. Ja ei tarvi laittaa mitään kortin tietoja, että voit ihan ilmaiseksi niinku, tai niinku, voit ilman mitään tietoja niinku kokeilla tätä. Ja tosta noin painatte tämän Free Trace Trialin. Sitten tässä on teille sellainen, tässä lukee isolla Download Exit Log, mä oon nyt ladannut tän, niin mulla ei enää toimissa. Tai niin. Mutta siis sitten te lataatte tän, ja jonka jälkeen teidän pitää käynnistää restartata teidän kone uudestaan, ja sitten se teille tulee tällainen tänne. Tämmönen. Tykkäätkö mun taustakuvasta? Erittäin hieno, mutta siis tällainen exit-laki tässä näin. Sitten avaatte sen täältä. Menette tänne Fortniteen. Ja etitte tästä pelistä. Täältä etitte Fortnitein. Näin, mulla näkyy tuossa toi punainen piste, että se on niinku päällä jo. Sitten se avaatte tän tästä. Ja sitten täältä, täällä lukee nämä kaikki servut. Tässä lukee Europe. Ja sitten täällä on niinku Belgium, sitten tässä näkyy estimated latency 58. Ja parhaat on varmaan, oho mulla on tässä nyt 50, tuossa on 58. Niin kuin näette toi vaihtelee toi estimated latency 49. Ja sitten tuossa vielä toi 49. Ja sitten Pariisi. Sitten nämä vaihtelee täältä, mutta eli katsotte vaan mistä teillä on parhaat estimated latensit. Ja sitten mä en oikein ymmärrä itse vielä, että mitä näillä on merkitys tässä, mutta jotkut pitää nelosessa, jotkut kolmosessa, jotkut kakkosessa, jotkut ykkösessä. Mä jätän nyt itse neloseen, mutta UDP kannattaa olla vissiin nollassa, jos oikein on ymmärtänyt. Sitten vaan uploadas ja menette peliin, niin teidän pingi on tavallaan pienentynyt, koska tää toimii sillä tavalla, että kun sä pelaat Fortnitea Euroopan servuilla, niin sä joudut randomisti Pariisiin, Lontooseen tai Saksan servuille. Mutta tällä sä pääset sinne, mihin sä itse haluat, minkä sä laitat tästä. Eli kun sä laitat tästä tän, niin se heittää sut aina tälle servulle. Eli sun pingi ei tavallaan heittele. Ja tää nimenomaan tekee sun niinku, pingistä sellaisen tasaisen, että se ei heittele, miten sattuu. Ja sit tosissaan täällä toolsissa kannattaa laittaa nää. Tää starttaa automaattisesti, kun alkaa Windowsi. Sit nää, tästä näin. Sitten täällä on FPS-toolsseja, kannattaa laittaa nääkin päälle. Mä katsoin itse YouTubesta tutoriaalin tai tällaisen, missä näytettiin parhaat FPS-boostit. Tää ei nyt hirveästi vaikuttanut mulla, mutta siis tässä nyt on jotkut, jos haluatte käyttää näitä. Ja sitten, joo, tää tosiaan maksaa 6€ kuussa, niin kuin mä vissiin taisin sanoakin. Ja tää toimii muissakin peleissä kuin pelkästään Fortniteissa. Että jos haluatte vaikka, aika monet CS-pelaajat käyttää tätä niin kuin täällä, tai siis tätä käyttää nimenomaan CS:ssä. Että jos te haluatte kokeilla tätä vaikka CS:ssä, niin toimii sielläkin ja näköjään Minecraftissakin toimii. Mä näin tossa äkkiä sen. Mutta tosiaan, elikkä, niin kuin tästä näette, mä zoomaan tonne ylös, mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy. Mut siis mä pelasin bublapelin heti ton jälkeen, kun mä tein tän, niin mulla on pingi, about, pysyi melkein koko ajan 26-25. Se oli alkupelistä joku niin kuin 40, ja sitten se droppasi 25, ja pysyi alle 30 koko ajan, 26-25 näkyy. Ja tää kans helpottaa teidän packet loss aika helposti, että ei tuu niin usein, ainakaan meille muille ei ole tullut. Ja sitten myös on, että teidän oma sijainti vaikuttaa tähän tosi paljon, että esimerkiksi niin kuin tässä näkyy Karballa, Karpa sai täällä nolla pingin, niin kuin kreativeä. Ja silloin normaalisti oliko se 10-14, mutta tämän avulla se sai nollan pingin kreativeä ja silloin in-game pingin joku 20 koko ajan. Ja se asuu siis jossain päin, ettei sijainti vaikuttaa tosi paljon tähän, että mulla nyt on niin kuin areenassa joku 30-40 pingi kuitenkin vielä, mutta normaalisti se olisi joku 50-60 tyyliä. Ja että joo. Ja sitten täällä on myös että myös niin kuin näkyy, kun sulta viitannut eilen, että 15 pingin kreative, normaalisti 25-30, ja Kitti Karpalen toi oli tällainen pikku meemi, mutta siis tässäkin näkyy, että Xultilla 15 pingi, ja normaalisti silloin 25-30, ja nyt silloin 15 pingi, että tääkin on aika hyvä. Ja sitten täällä on myös Daet-sinho, että Daellakin on normaalisti 27-32 pingin kreativessä, mutta nyt tämän jutun avulla ne sai alle 20 pingin koko ajan, ja tässä kuvassa näkyy, että sillä on 18 pingin tässä. Avasin pelin, niin täällä oli tullut Itretsiltä gifti, niin avataan tämä nyt tässä videolla. Mitä veikkaat? Mä en tiedä, mitä siellä on sopissa, mutta katsotaan, mikä se on. Emote. Mystery Sifu.
Kiitos Itreetsille. Itreets on tosiaan mun subi. Mut... Ja ollaan ihan servoilla. Ei vissiin näytettykään tässä pelissä tosiaan. Eli mä nyt haluan sanoa tähän vielä, että mulla on muutenkin semihuono netti ja sijainti niinku Mäntsälässä. Ja että sit meillä vielä, kun mä kuvasin tätä videoa, niin mulla oli toi Streamlabs OBS päällä, mulla oli Discordi päällä, mulla oli kaikki päällä ja sitten mulla oli muut käytti vielä nettiä. Joten tässä nyt sen takia mulla on aika iso pingi tässä vielä, mutta siis normaalisti mulla olisi varmaan joku 60 pingi niinku legit. Holy. Ykkösellä seinä. I'm dead. Ykkösellä seinä. Oh. 150. Ei se edes holdannut sitä. 35 pinge. Mua pelottaa. Mä legit saatan jäädä tällä. Oh. Nyt metsi töhöilä. Mä oon ihan paniikis. Mä just kuolin tällä vihulla. No mutta joo, niinku näitte, mulla oli aluksemmin iso pingi. Ja sitten pieneni aina tohon loppupeliin, tai loppupeliä kohden. Mä en ymmärrä minkä takia se tekee tolleen, mut siis että toi auttaa niinku legit pingiin, että kannattaa ainakin ottaa toi ilmainen kokeilu, jos se auttaa teille hyvin, niin sitten jatkatte sitä. Ja mä koitan vielä saada teille sen klipin, koska mä otan pelaan tyyliin yöllä yhden pelin, niin mä koitan katsoa, että olisiko parempi pingi silloin, jos kukaan muu ei käytä, ja mä en kuvaa tällä näin sitä, joten joo. Mutta sellainen. Okei, eli tässä mä oon nyt joutunut ottaa äänet pois, mutta mä pelasin bublaa, ja me pelattiin Scribble jo samalla, eli mulla oli taas Chrome auki tässä, mutta tässä pingi oli semmoista 28-32 abouttia rallaa, ja tää on ihan, tällainen se on niinku mulla normaalisti bublassa, niinku endgameissa nytte, bublan endgameit siis, eli loppu, peli. Ja joo, elikkä sen takia, kun me pelattiin Scribble joo, niin me juteltiin kaikkea, niin mä jouduin sen takia laittaa äänet tästä pois. Mutta mä heitän teille tähän jonkun NCS:n hyvän biisin tähän taustalle, tähän loppuvideoksi. Ja joo, elikkä tommonen pingi. Laittakaa kannattaa koittaa ihmeessä. Ja kommentoikaa kommentteihin, että millaisia pingeitä saitte. Ja ei mulla muuta, näyttikää tää video loppuun. Ja nähdään seuraavassa videossa tai striimissä, se olisi moro.